Kuule, biodynaaminen viljely. Mitäs se on? Se on ekologiaa. On nykyjänsä meinaan kovasti muorissa. Nää noi kaikki pankkiirin klopit ja toimitusjohtajan plikat, ne tunkee itsensä viikonloppuisin aina Helsingistä maalle ja sitten ne kahlehtii itsensä kettinkeillä traktoreihin ja väittää, että ruuvassa on myrkkyä. Saksassa ja Japanissa jo kakarakki heittelee pommia, että aikuiset ruppeis uskoo. Ja mitäs varten sä muuta luulet sakemanituristien tänne änkevä? Pakoon! Pois saastuneista suurkaupunkeista Euroopan viimeisiin puhtoisiin ja koskemattomiin erämaihin. Ja jos sä viljelet viljaa ja vihanneksia ilman kemiallisia lannoitteita ja keinopaskaa, niin sä voit myydä kuule tuottees turisteille vähän saatanan kovaa hintaa. Jaa. Eikös nää sakemannit tuo ihan omat eväät mukana? Joo, mutta ne ostaa nää sulta tuliaiseksi kunnon ruokaa. Ja sulla on kaikki mahdollisuudet. On puhtaat maat, puhtaat vetet, eikä paikkakunnalla ainuttakaan tehrasta. Ja sitten sulla on rajattomasti lampaan paskaa. On meinaan sitten nää luonnon oma puhdas lannote. Ja mä voin ruveta mainospäällikös, kun on kielitaitoakin. Mitä kielitaitoa sulla mukaan on? No, poju, tuli sentään käyttyä 3 luokkaa oppikoulua. Meinaan 6 vuotta. Joo. Vollen lampaan paska, rehen roits kaupen pitte.